Joo, nyt se ehkä tulee siihen. Nyt se päätää minne. Joo, näin. Jalaa poikkea, eli... Se on nyt siellä pahviantikosti välissä jumissa, anna kulma siihen. Joo, mä oon tällä takaa niistä. Joo, mä oon ihan niinku täysin varma, että se on jalat poikki. Get the fuck out! Se get the fuck out! En, se on se... Joo, joo, joo. Se on tällä sanottu pahviantikon takana. Liikkuu, liikkuu, tulee sua kohta. Nice, jäi. Nice. Mantas. Nyt naattia mantiksen perään. Juoksi. Puskee lopaa. Puskee mut, puskee mut! Jäi. Joo, mä pois. Vittu vähän jäi hiilaa tänne perään. Joo, vähän hiilaa mutta käy. Ha? Mun suunnasta käytävältä tulee. Okei, eli pääalueelta päässä. Toinenkin ehkä jäi. Oora, taas. Taisi. Joo, kaksi jäi. Onko? Kolme jo. Toinenkin jäi, tapoin olet. Hyvä. Pys. Mä ajattelin tossa tekiiloa jossain. Pys. Joo, joku on vielä tossa sininen kypärä. Missä on sininen kypärä? Tossa oli vitu lasku. Jäi vanta, bitch. Tai. Iso aija jäi. Tuo toinen ei kuole. Mitä on tää sam siemi jo buda? Kävi tappo tuo. Joo. Mä heitän nyt noin. Joo. Varo makaa. Paska. Mä oon pois. Joo. Onks sä nyt niinkö missä? Jäi. Yksi jäi. Paikalla nyt. Pysähdy. Ylhäällä on. Ylhäällä on. Okei. Okay. Ai siellä reijä. Joku alhaalla. Missä se? Se on paskana. Se on paskana. Mä tuun sun selästä. Jäi, jäi. Mä sait sen. Vittu on nais. Ai, miten vittu mä sain kontakin taas? Tuhoaksi, kuto se arvoreista. Tuu vittu.